Tervetuloa seuraamaan yhden viivan matkaa suunnitelmasta seinämuraaliksi. Kahdessa edellisessä videossa kerroin muraalimaalauksen suunnitteluvaiheesta sekä ensimmäisistä maalauspäivistä. Nyt päästään hiomaan viimeisiä yksityiskohtia ja tämä on todellista karkkia visuaaliselle silmälle. Muraali heräsi upeasti henkiin jo ensimmäisellä maalikerroksella, mutta halusin varmistaa, että toteutus kestää lähempääkin tarkastelua. Toisen kerroksen vaikutusta ei kauempaa katsoessa huomaa, mutta lähietäisyydeltä nämä viimeiset silaukset nostaa toteutuksen laatua huomattavasti. Rosoiset reunat silottuvat ja linjoista tulee sulavat. Viimeistely iskee lujaa siihen pieneen visuaaliseen perfektionistiin, mikä mun sisällä asuu. Tämä muraali kokonaisuudessaan symboloi suomalaista kädentaitoa, laadukkaita kotimaisia materiaaleja, luonnonläheisyyttä sekä sitä pehmeää lämmintä henkeä, joka on Kaarnavillan brändin kannatteleva voima. Ja mikä kaikista tärkeintä, asiakas oli erittäin tyytyväinen lopputulokseen. Tilasimme uuteen myymälään Tuulinen Designin seinämuraalin, koska seinät kaipasivat jotain kaunista ja minimalistista, mutta tyhjää seinätilaa oli rutkasti. Olemme lopputulokseen äärettömän tyytyväisiä. Nyt seinää koristaa osa Kaarnavillan tarinaa, taiteen muodossa. Suosittelen omaa muraalia kaikille niille organisaatioille, joissa on tyhjiä seiniä vailla tarinaansa. Aivan ihana asiakaspalaute. Tämä projekti oli tässä. Katsotaan, mitä keksitään seuraavaksi yhden viivan matkalla. Muraaliprojekti saatu päätökseen. 3 päivää siinä meni maalatessa ja pari suunnitellessa, eli semmonen viikon rupeama suunnilleen. Mut siellä se on, hei. Hyvältä näyttää. Mä oon kyllä tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen.